Jyväskylän perjantai-illassa vastakkain Liiga 4 JYP ja eilen tämän vuoden ensimmäisellä voitollaan 9 ottelun tappioputken katkaissut Ilves. Mielenkiinto Jyväskylässä kohdistuu tähän mieheen. Viime kauden maali kuningas Jussi Makkonen tekee paluun liigajäille hurrikaanipaidassa. Kauden avauskohtaamisessa JYPin kaatanut Ilves avaa maalihanat ajassa 10.43. Colby Genoway tällä irtokiekosta kauden avausmaalinsa 16 ottelussaan. Masi Marjamäki ja Juuso Akkanen napsivat syötöt. JYP kuittaa illan ensimmäisellä ylivoimallaan 14 minuutin kohdalla. Jussi Makkonen ohjaa Antti Jaatisen kudin ohi Jani Hurmeen. Tällä kaudella KHL-liigassa ja Elitserienissä yhteensä 30 ottelussa vain 2 maalia tehneelle Makkoselle itseluottamuksen kannalta tärkeä osuma. Toisen erän JYP pääsee avaamaan 2 miehen ylivoimalla ja valmista tulee. Sami Vatanen laukoo ja mailoineen välissä toistamiseen tänään Jussi Makkonen. Steve Carrielle myös syöttöpiste jyväskyläläisten 2-1 johtomaaliin. Kolmannessa erässä JYP-pelaajat vierailevat jäähypenkillä 2 otteeseen ja jälkimmäinen napsahtaa leukaan ajassa 51-20. Mikko Kuukka syöttää ja Colby Genoway tällä makuun päästyään saman tien kauden toisella maalillaan 2-2 tasoituksen. Nämä 2-2 numerot vievät sitten ottelun lopulta Jyväskylässä jatkoajalle. Se on JYPille jo 6 kertaa 7 viime ottelun aikana. Jatkoaikaratkaisua ei tarvitse odotella kuin 28 sekuntia. Alivoimainen Ilves saa juuri ja juuri Johannes Alasen jäälle, kun kiekko kimpoilee Juha-Pekka Hytöselle, joka iskee taululle 3-2 ratkaisun. Jussi Makkoselle tähän syöttö ja kelpo paluu liigajäälle teholla 2+1. Tervetuloa!